Niin ja se alkaa olla taas iltakahviaika. Aurinko tuossa mukavasti paistellut ja lämmittää tuota päivää silleen sopivalla suhdanteella. Nyt meni kyllä vähän kahvia hukkaan, mutta josko tämä kerran. Piha näyttää aika tyhjältä. Retro on kadonnut jonnekin. Ei näy retroja missään. Masan retrot on hävinnyt. Hävinnyt kaikki. Joo, tosiaan tänään oli semmonen päivä, että vein vanhan retron nyt huoltoon sitten. Ei siinä muu auttanut. Niillä loppu ymmärrys melkein niinku kesken ja nyt se on hajuva kyllä aika paljon kuutisen kuppia, mutta siinä se iltapuhteena männöö. Männöö muun toiminnan lomassa. Niin ei vaan muu auttana, että ymmärrys loppu kesken suoraan sanottuna tuosta korjauksesta, että tosi paljon on kyllä tietoja tullut ja taitoja tullut tässä nyt reilun viikon aikana, viikon aikana. Viime viikon perjantaina sai ensimmäisen kerran ihmetellä ja näin ikkäästi. Ai hitto, mutta loppuu kupi kohta. Että nyt on sitten retro on Outokummussa huollossa ja katsotaan mikä tulee tuomioksi sitten, että onko mäntä tai pytty tai muu sitten mennynnä. Se oli hauskaa, kun mä lähdin sitä korjaamolle viemään tästä, niin ensimmäisenä oli valmiina lähtö ja polkasin käyntiin ja tuntui, että eihän tää nyt lähde mihkään tästä, että tuntuu, että takapyörä niin kuin pyörii, kun polkimella polkee. Et siellä on nyt varissa joku juttu ja minä olen joutunut niin monta kertaa sitä variaattorikoppaa aukaisemaan, että ei mikään ihme ja ei kun auki ja pulttipyssyllä takavari vaihtoa ja sitten menoksi, että saas kyllä loppuun jo tommonen rassailu, kun ei tosiaan jaksa ja joka päivä noita aukasta noita juttuja, niin toivotaan, että vika ei ole, sanotaanko näin, että kummonen tai paha, kallis vika, että uuden moottoripaketin saa kuitenkin sillä 200-300 eurolla ostettua kokonaisen, ihan kokonaan, että saapi nähdä mitenkä käypi. Mutta se on kuitenkin tässä se idea, että joku varmaan luuluu, että minkä takia minä nyt vanhaa korjailen ja yritän elvyttää sitten kaikin voimin, vaikka mulla on tuo uusi tuolla tallissa seisomassa ja näin poispäin, että ei muuta kuin se käyttö ja alle vuon, että eihän siihen tarvi paljon varusteta enää laitellakaan. No se on kyllä totta joo, että ei siihen tarvii erikoisempia laitella, mutta on pientä viksausta, mutta ei sen suurempia, mutta tilannehan on kuitenkin se, että vanhalla retrolla on tässä sen verran vielä ajoja eessä, että tosissaan niin eihän sitä nyt voi kesken lopettaa, hyvänä aika. Pitää käyttää koneet loppuun, sitten voi sanoa vasta aamen, että ei sitä ennemmin voida leikkiä lopettaa. Kyllähän pitää käyttää tuommoiset vehkeet niin alusta loppuun. Ja sitten jos on tarvetta korjata, niin korjaa vaan, tai sitten jos ei, niin homma vaan uuden. Ja no uusi on nyt valmiina sitten, että siinä mitään. Ja paljon on tullut tosissaan viestejä. Kiitos kaikille näistä avun pyyntö jutuista, eli ehdotuksia ja kommenttia on tullut eri videoihin niistä, että mikä siinä mahdollisesti olisi vikana. Ja moni on sitä pakoputkea epäilynyt. No sekin on katsottu, ei ole pakoputkissa mitään. Ja minä otin kokonaan se irti ja kokeilin ajaa ilman, mutta ei ollut siinä mitään. Ja kaasarit on vaihdettu ja variaattorit on vaihdettu ja hihnat on vaihdettu ja rullat on vaihdettu ja koko paketti. Ja CDI-boksia ehkä epäilivät tuolla liikkeessä. No sitä en ole vaihtanut. Minä sitä eilen kattelin viimeksi, että yksi kaveri sanoi, että vaihda CDI-boksi. Että se saattaisi olla ehkä semmonen, ehkä. No, ei ollut varaossaa, niin en saanut vaihdettua. Kaikki letkut on käyty läpi ja
imukaulat kaikki katsottu, että ei sen pitäisi kytkimet vaihdettu ja jarrut on katsottu ja... En tiedä. No, nyt se ei ole minun murhe enää tuota. Minun murhe on sitten maksassa lasku, mikä sieltä tulloo. Se on vasta varsinainen murhe onkin varmasti, mutta tuota... Toivottaan parasta, että siinä nyt ei mitään isoja juttuja ole, että... Tuota... Näin poispäin. Ja kunhan tuota tulloo, Kiinasta tulloo pakettia, tuolla on tulossa tuota... Tulossa Kiinasta tuota... Mietilasin sieltä vähän 12 voltin juttuja, niin... Kunhan ne saappuu tässä, jos ne kerkii ja saappuu ennen pohjoisen reissua nytten, niin tuota... Sitten tullut asennusvideoista lisää kuin asennuksesta. Mulle tullut semmonen paneeli sinne myöskin tuonne uuteen retroon, että tuota... Pieniä vinkkejä sitten sieltä kenties jolle kuulle. Siinä on jännitän näytöt ja muut samassa, että sopii nähdä akkujen jännitteet ja muut tilat sitten, niin... Semmonen meininki tällä kertaa ja tuota... Tuota. Taidan ottaa huomenna sportin päälle ja ajella polkupyörällä Outokumpuun ja takaisin, että 24 kilometrin lenkki. Eihän se nyt sinällään varmasti ole jollekin pyöräilijä ja urheilijalle mitään, mutta ei olekaan mitään, mutta tämmöiselle ihmiselle, joka ei paljon harrastaa liikuntaa, niin kyllähän se on aikamoinen pommi. Nastarenkkalla vedelle menemään tuolla. No. Eipä siinä mitään erikoista. Harrastellaan pyöräilyä sen aikaa ennen kuin tuota mopo korjaantuu tuolla liikkeessä. Ja katsotaan nyt mikä tuomio. Sehän voi olla, siinä on niin kallis remontti, että sitä ei kannata korjauttaa ees. Että sitten ei kannata korjauttaa, että sitten kannattaa tuota melkein unohtaa, että sitten tehdä jotakin muuta. Että näitä on näitä vaihtoehtoja monenlaisia, mutta... Lupasivat ilmoittaa ennen kuin tekevät mitään kallista maksullista hommaa, että tuota, mutta yksi hyvä puolihan tässä on se, että tuota, tuo jatkossa ainakin tietää, että mikä sitten on, kun tuommoinen vika sattuu. Ja minä kerron sen teillekin, koska siitä on varmasti monilla muillekin ihmisille apuja. Yrittänyt kalastella keskustelufoorumeilta erilaisia asioita tuolla tuota. Siis samoja asioita, mitä miulla on. No ne on jankuttanut näitä samoja asioita, mutta eivät ole kertonut, että sitten mitä siinä asiassa on käynyt. Se on jäänyt sitten niin kuin puolitiehen, niin siitä ei ole mitään illoa ollut sinällään itselle eikä varmaan kellekään muulle, ken semmoista tietoa tarvittoo, niin tota, näin ikkäästi. Mutta ei mitään. Katsotaan, miten tämä voi olla, että huomenna tullut aamulla pyöräreissu. En tiedä yhtään, miten pitkään mulla mennään ajassa. Et jos minä tuntia aikaisemmin lähden, niin ehkä se on ihan ok. Tai sitten puolitoista tuntia aikaisemmin Outokumpuun. En tiedä, miten pitkään sinne ajaa ja mitä vauhtia minä ajan, kun en ole sitten pyörällä ajanut kuin viime vuoden syksyllä muutama hassun kilometrin tässä. Että tota, täytyy lähteä kahtomaan ilmat ja kunnostamaan polkupyöriä seuraavana, että piästään sitten liikenteessä. Niin jos ei muuta, niin ainakin fillari kulkee. Sehän on säällä kuin säällä, niin... Saapi olla tien päällä. Mutta nyt sitä kahvia seuraavana.